Miten perusterveydenhuolto tulisi hoitaa, jotta se palvelisi parhaiten hyvinvointialueiden asukkaita? Kokosimme vuosien kehitystyön tulokset, vaikuttavimmat hoitomallit, edistyneimmät digipalvelut ja kattavan terveysdatan sujuvaan terveysasemaan. Sillä hyvinvointialue voi kustannustehokkaasti ja jouhevasti siirtyä terveyden uuteen aikakauteen. Olemme vuosien varrella vastanneet lukuisten kuntien sosiaali- ja terveyspalveluista. Palveluvalikoima näissä on vaihdellut terveyskeskuspalveluista kaikki sosiaali- ja terveyspalvelut kattaviin kokonaisulkoistuksiin. Näitä kokonaisulkoistuksia voisi luonnehtia eräänlaisiksi mini-sote-uudistuksiksi. Meidän kokemus tällä toimialalla on ainutlaatuinen. Ydinosaamistamme on palvelu- ja hoitopolkujen rakentaminen ja johtaminen eri palvelualueiden välillä, aina sosiaalipalveluista, terveyspalveluihin ja siitä erikoissairaanhoitoon saakka. Meidän asiakkaat ovat erittäin tyytyväisiä. Ja nämä sujuvat palvelut luovat paitsi hyvää terveyttä, myös kustannussäästöjä. Viime vuonna meidän terveysasemilla asiakkaat pääsi kiireettömään hoitoon 5,5 vuorokaudessa. Me ollaan investoitu terveydenhuollon digitaalisiin ratkaisuihin ja kehitetty hoidon saatavuutta ja laatua tukevia digipalveluita ja etälääketieteen ratkaisuja. Nämä on suunniteltu nimenomaan hyvinvointialueiden tarpeisiin. Osa meidän lääkäreistä ja hoitajista työskentelee etänä. Näin me voidaan turvata palveluiden saatavuus valtakunnallisesti. Lääkäri on hoitajien tukena auttamassa oikean hoitopäätöksen tekemisessä. Me ollaan myös otettu meidän terveysasemilla käyttöön hoidon tarpeen ratkaisumalli, jossa lääkäri on etähoitajien tukena päätöksenteossa. Tämä malli parantaa hoidon tarpeen arvion laatua ja me pyritään ratkaisemaan asiat jo ensikontaktissa etänä. Kokemukset on ollut erittäin positiivisia. Terveysasemalle ohjautuu vaan ne potilaat, joille lähivastaanottoon tarpeen. Samalla meidän terveysasemalla työskentelevät ammattilaiset voi keskittyä niihin potilaisiin, jotka aidosti hyötyy niistä lähivastaanotoista. Tämä malli säästää potilaiden aikaa ja vaivaa, mikä näkyy asiakastyytyväisyydessä. Terveysasemien toiminnan kehittämisen perustana meillä on tiedon hyödyntäminen. Toimintadataa seuraamalla me nähdään, miten meidän palvelut oikeasti toimii. Potilasdatan tarkastelulla taas nähdään, että se lääketieteellinen hoito on laadukasta. Väestön terveystietojen tarkastelu tulee muuttamaan perusterveydenhuoltoa. Terveystalon työterveydessä potilasdatan hyödyntämistä on tehty jo pitkään. Perusterveydenhuollossa me voidaan seurata muun muassa sitä, pysyykö meidän pitkäaikaissairaat hoidon piirissä ja onko heillä lääketieteellisesti tehokkain hoito käytössä. Potilasdataa voidaan hyödyntää esimerkiksi alilääkittyjen sydämen vajaatoimintapotilaiden tunnistamisessa. Ja silloin me voidaan yhdessä potilaiden kanssa suunnitella heille parempaa hoitoa. Hyvinvointialueilla on nyt mahdollisuus ryhtyä edelläkävijöiksi ja ottaa huomisen hoitomuodot käyttöön jo tänään. Kehitetään yhdessä perusterveydenhuoltoa asukkaiden parhaaksi.